Tässä YouTube-kommentissa pähkättiin sitä, että onko mahdollista, että narsisti pitkänkin ajan jälkeen ottaa uudelleen yhteyksiä omaan uhrinsa. Voi olla, että radiohiljaisuutta on siis ollut vuosi tolkulla, että miten tavanomaista tämä tällainen on. Ja mä uskon, että monella on tästä kokemusta, että jo kiisa jos nyt karkeasti, tämä on nyt ihan karkea jako, niin yleensä ilminarsisti ei välttis ole niin hanakka palaamaan enää entisiin suhteisiin, koska ilminarsisti on sellainen optimistinen, mitä voin saada lisää. Ja heillä on tällainen kyky aina saada uusia narsistisia lähteitä niin paljon helpommin. Kun taas piilonarsisti on tällainen, mitä voin menettää ja on niin voimallisemmin sillä tapaa adiktoitunut niin addiktoitunut ihmisiin, että tarrautuu näihin edellisiinkin suhteisiin kuin iilimato. Niin kuin mä sanoin, tämä on nyt karkeajako, eli ei kannata nyt niin kuin ajatella sitä, että no mitä, että onko tämä nyt narsisti ollenkaan, kun mä luulin, että se on ilminarsisti, mutta nyt se otti yhteyksiä, niin voiko se olla edes narsisti, kun ei ne yleensä ota yhteyksiä, niin älkää vetäkö mitään tällaisia niin suoria johtopäätöksiä, vaan kyse on vain lähinnä siitä luonnehdinnasta, että piilonarsisteille tämä tällainen palaaminen asiaan on tyypillisempää. Oli ilmi tai piilonarsisti, niin narsisti on aina jotain vailla. Ja tämäkin on huomioitavaa. Hän mitä todennäköisimmin kontaktoi yhtä aikaa, niin kuin, jos ei nyt ihan kaikkia eksiä, osa on niin, niin, äh, niin pommin varmasti torpannukki, mutta siellä voi olla jo narsistilla sellaista kokemusta, että tuohon ja tuohon ei kannata enää ottaa yhteyksiä. Sieltä ei irtoa enää mitään, mutta mä tarkoitan tällä niin sitä, että että ei kannata nyt tuudittautua sellaiseen ajatukseen, että nyt se ottaa minuun yhteyksiä, vaan laita ihan mielessäsi heti tämä vaihe päälle. Ai se ottaa nyt yhtäkkiä minuunkin ja varmaan aika moneen muuhunkin, koska narsisti laittaa niin kuin monta koukkua sinne järveen. Eihän sitä tiedä sitten, että kuka sieltä nappaa. Eli siis narsisti on aina jotain vailla. Yksi tällainen syy, minkä takia hän voi palata asiaan, on tämä, että kun ei ole ketään muutakaan, ei ole nyt saatu niin hankituksi siihen ketään uutta tällaista lähdettä, jota voisi impata ja pumpata, narsistista lähdettä, sellaista hyötyesinettä, kuten narsisti aina toisiin ihmisiin suhtautuu, joten hän kokeilee sitten kepillä jäätä, että kekä siellä olisi sellainen, joka olisi vielä hyödynnettävissä. Toinen voi olla niin kuin se, että narsistilla kyllä on siellä uusi ihmissuhde, mutta hän on niin kuin ajatellut, että tämä eksä ja ehkä tuokin ja tuokin on nyt käytettävissä esimerkiksi taloudellisesti, kansi kokeilla tai, tai jotenkin jotain palvelusta vailla. Jokin sellainen, että nyt voisi hyötyä vielä toltapaa tapaa. Ja, ja nyt kun on mennyt vähän aikaa ja on niin pöly laskeutunut, niin narsistillahan on aika paljon sitä kognitiivista tietoa. Että se tietää, että tietyssä mielessä aikakultaa muistot. Jos ei nyt ihan kultaa muistot tässä kohtaa, niin kuitenkin niin sillä lailla, että nyt tavallaan kun tekee tällaisen atakin, niin, sille ei ole niin kuin, se ei ole varautunut siihen se toinen. Eli nämä muutamat välivuoret siinä niin on hyvinkin saattanut tosiaan vaikuttaa sen, että uhri ei ole niin ihan niin skarppina eikä reagoi siihen välttis niin, kuin niin tiukasti ja, ja, ja niin kuin ole heti kartalla, että ei reagointia, harmaa kivi, älä provosoidu, älä provosoi ja, ja niin kuin älä vastaa, älä, älä millään lailla reagoi. Niin Tämä saattaa olla niin tavallaan tämmöinen niin kuin valmius olla pitkän ajan kuluttua niin pikkasen hiipunut. Ja, ja tähän se narsisti useimmiten niin kuin luottaakin. Ja sitten on tällainenkin mahdollista, että kun narsistihan niin rakastaa sitä, kun joku toinen kärsii. Tätä on tosi vaikeaa uskoa todeksi sellaisen ihmisen, jolla on omatunto. Mutta kun narsistilta se sellainen operatiivinen omatunto puuttuu tyystin ja hänellähän on sellainen korttitalo minä, joka on ihan niin kuin hatusta keksitty, niin se on niin heiveröinen minä tietenkin sellainen keksitty, että hänen täytyy jotenkin saada toisia ihmisiä murrettua mahdollisimman pieneksi ja avuttomaksi ja vastustuskyvyttömäksi, jotta hän sitten voi jotenkin olla suuri ja ihmeellinen. Tämä on valitettavan lapsellinen ajatus, mutta usein miten myöskin toimii, koska aikuinen omatunnollinen ihminen ei tavallaan voi uskoa, että se on mahdollista, että joku Ihan vaan niin sen takia, että saa toisen niin kärsimään, niin tekee erilaisia juttuja. Että ei siinä niin mitään järkeä olekaan. Ei se, ei se liity mihinkään. Joten niin se, että, että saa toiselle tietää, että kun mä tällä tapaa nyt kontakt tälleen sanon ja tälleen niin heitän näitä juttuja, niin se saa se sattuu ja, ja, ja pystyy provosoimaan niin toista ja tämän kaltaista. Ja se vallan tuntu. Se on niin narsistille semmoinen jotenkin elinehto, että hän pystyy niin kontrolloimaan ympäristöä ja toisia ihmisiä ja, ja ohjailemaan etänäkin näiden tunteita ja näiden niin valintoja ja toimintoja. Tämä on yksi sellainen oikein niin voimallinen motivaatio siellä takana. Mikä, mikä pistää narsistin esimerkiksi ottaen eksiinsä yhteyksiä. Ja se on mahdollista, että narsisti saa tietää, että eksällä menee jollain tapaa hyvin. Se on löytänyt uuden kumppanin tai ystävän tai uuden työpaikan tai jotakin tällaista merkityksellistä on siinä työkuviossa hyvää tapahtunut. Oli mitä hyvänsä, mutta se on aina narsistin mielestä häneltä pois. Kun joku saa jotakin positiivista, mukavaa ja, ja onnistumista ja näin, niin se ei voi sietää sitä narsisti. Koska tämähän niin merkitsee aina sitä, että tuo toinen ihminen vahvistuu jotenkin minänä. Ja, ja sen itsetunto vahvistuu ja sen olemassaolo vahvistuu ja kun narsisti on itse sellainen tyhjä kuori, mittatilausihminen, ei, ei niin vailla siis ihan tällaista todellista minää ja, ja kaikki on niin sellaista korttitaloa ja kaikki on sellaista julkisivua, niin se, että kulla on jotakin pysyvää, hyvää ja, ja, ja sellaista, että se juurtuu se ihminen, niin ei käy laatuunsa. Että sen takia jopa eksien niin kun, elämät riepoo narsistia ja tämän vuoksi hän voi laittaa omat niin tämmöiset lentävät apinat liikenteeseen. Lentävä apinahan siis voi olla tällainen, joka ihan tieten tahtoen tekee narsistin puolesta tällaisia ikäviä asioita aina sille, mille narsisti haluaa, että tehdään ikäviä asioita. Tai sitten niin, että hän ei tajua sitä. Eli narsisti saa manipulaatiolla ja valheilla niin näyttää tämän tilanteen sellaiselta, että kun tämä menetää henkilö niin kuin sanomaan tai tekemään nyt tälle eksälle jotakin, niin hän niin kuvittelee, että se on niin oikeutettua ja se on niin näin sen kuuluu mennä. Eli, eli niin kuin, tämä on yksi sellainen tehokas tapa ottaa yhteyttä eksään, siis tällainen niin välikäden kautta. Ja ja saattaa narsisti ottaa yhteyksiä vaikkapa työnantajaan tai vanhempiin tai siihen nykyiseen uuteen kumppaniin tai ystävään ja näin. Eli se yhteydenotto saattaa tulla just sieltäkin kautta, jotta narsisti saa niin nakerrettua sen uuden hyvän tämän eksänsä elämästä pois niin kuin toisten ihmisten välityksellä. Eli ainahan se yhteydenotto ei ole välttis niin suoraa. Ja myöskin tämä on mahdollista, että narsisti ottaa eksinsä yhteyttä sen vuoksi, että sillä satuttaa nykyistä kumppania tai ystävää tai kollegaa. Eli siellä on käytössä ne ihan samat kaavat narsistilla kuin edellisissäkin ihmissuhteissa. Eli siellä on sitä rakkauspommitusta, jossa käytetään mustaa empatiaa, eli narsisti tuo nämä niin eksät ja muut ihmiset niin kuin sellaiseen tosi tosi niin kuin ikävään valoon. Siinä hän on niin uhri ja hälle on tehty kauheita asioita ja tämä niin kuin laukaisee sitä valtavaa sellaista empatiaa niin kuin tässä uudessa uhrissa. Ja, ja, sellaista isällistä tai äidillistä niin hoiva viettiä. Ja sitten kun tämä suhde etenee, niin jotta tämä saadaan tämä uusi valloitus sitten nujerrettua, tai kuten sanottu, se voi olla ystävä tai kollega ja näin, niin sitten yhtäkkiä kiikutetaan nämä kolmanne persoonat siihen paikalle sillä että no se oli kyllä aika skeida ihminen, mutta ei sekään sentäs mitään tollasta koskaan tehnyt. Tai, tai jotenkin niin kuin en tiedä en sitten ollaanko me kuitenkaan ihan toisiamme varten, että et jotenkin tuntuu, että mun sydän on vielä siellä edellisessä. Ja kaikkia tällaisia. Sä pystyt varmasti nimeämään, siis sanottaa niin kuin omista sellaisista tilanteista että kuinka siinä nyt tätä on käytetty hyväksi, että on viitattu niihin eksiin tai muihin, muihin tällaisiin edellisen elämän ihmisiin, jolla saadaan tosiaan niitattua tätä uutta ihmistä. Eli saadaan tällä tavoin se nykyinen uhri tekemään kaikkeensa, että tämä heidän niin kuin ykseys ja yhteys ja hengenheimolaisuus ja sielunkumppanuus kumppanuus Eli tämä sama kaava. Eli, eli silloinhan siellä on niin käytössä justiin tämä ä, traumakierre, jolla saadaan traumaside. Eli siellä oli sitä ihanuutta ja sympatiaa ja empatiaa ja kaikkea ihanaa. Ja sitten kun lähdetään jyrään tätä ihmistä, niin muun muassa juurikin näitä edellisiä ä, ystäviä tai kumppaneita tai kollegoita sitten niin tavallaan kiikutellaan siihen kuvioon. Todennäköisesti heidän tietämättään, mutta niin kuin sanottu, niin se yhteydenotto narsistimielestä niin kuin kannattaa, koska jos hän saa jonkun eksistä reagoimaan, eli saa siltä jonkun viestin, niin sitten hän voi niin kuin näyttääkin, vilauttaa sillä. Että kyllä täällä nyt on tällaista liikennettä meillä, että kannattaa olla tietoinen, että ovet sinne menneisyyteen on jossain määrin auki ja siellä on nyt vielä Napanuoria, että kannattaa olla varuillaan. Eli laitetaan se toinen elämään, kävelemään kananmunan kuorilla. Meillä on monella tästä äh, tuota, niin, kokemusta, jolloin se nykyinen äh, kumppani tai ystävä tai kollega niin alkaa todellakin äh, olemaan sellainen, koko ajan niin varuillaan ja mielistelemään, miellyttämään, tekemään kaikkeensa, ettei vaan tämä meidän juttu hajoa. Nämä on nyt niin kuin muutamia esimerkkejä siitä, että mitä sieltä taustalta voi siis löytyä, kun palataan pitkän ajan kuluttua asiaan. Ähm, mutta mä toivon, että tämä olisi nyt eräänlainen niin kimmoke siihen, että Lähdet käymään läpi, jos tämän tyyppisiä asioita mietit, niin tuon ruudun alapuolella olevaa niin sitä, ä, videolistaa. Siellä on nyt niin pohdittu sitä, että mitä ero narsistissa aiheuttaa, mitä se aiheuttaa niin uhrissa. Minkälaisia juttuja, mikä on tämä imurointi? joka on siis tätä yhteydenottoa ja, ja imurointi voi siis olla niin tällaista ihanaa utsikutsia pimpeli pom tai sitten se voi olla jonkinlaista niin kuin, heitetään vaan niin kuin täky tavallaan joku semmoinen, että soitatko ja, ja sitten kun tämä eksa on niin kuin silloin, että onko sillä joku hätä ja sitten se soittaa, niin sanotaan, Ajaa tulikse se sulle, että en ollut kyllä, sori, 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 eli niinkö, eihän tämä nyt ole varsinaisesti mitään niinku, äh, tällaista lirkuttelua, vaan tämä on yksi tapa niinku, siihen, että et saadaan se toinen reagoimaan ja, ja se on sillä lailla imuroitu taas siihen niinku hommaan mukaan, että narsisti saa hyödynnettyä tätä eksää, joko sitten ihan vaan et kiva, kun saa aiheuttaa kärsimystä ja sekoittaa toisen elämän ja sokerata Ihanaa, kun mulla on niin valtaa tuohon ihmiseen. tai whatever. Eli muistetaan, että imurointi voi siis olla luonteeltaan myöskin tämän kaltaista. Ja meidän on hyvä muistuttaa itseämme myöskin niin siitä, että mitä narsisti toisista ihmistä ajattelee. Minä se toisia ihmisiä pitää. Ja tilanteita, tapahtumia, esineitä. Koska Narsistille siis ihmiset, tilanteet, tapahtumat ja esineet on niin esineitä. Ne on sellaisia asioita, joita hän käyttää. Ei sen takia, että me panikoidaan koko ajan ja koko ajan mietitään, että hirveitä, jos se nyt ottaa yhteyttä, vaan sen takia, että se tieto ikään kuin siirtyy selkärankaan ja kerrataan tilanne-identiteetti-asiaa, että mikä se on. Että meillä on Ikään kuin refleksinomaisesti sellaista pääomaa, että me, jos ei nyt ihan sekunnin niin muutamassa sekunnissa ällätään, että kun tämä ihminen ottaa yhteyttä, harmaa kivi, en reagoi, en provosoidu, en provosoi ja blokkaan. Eli, eli niin kuin, tavallaan se, että, että meillä on heti käytössä ne konkreettiset niin kuin, keinot siihen, että me astutaan ulos tästä narsistin yrityksestä ja me tehdään itsestämme tälle narsistille tarpeeton. Eli juurikin tähän niin kuin eroon sen jälkeiseen elämään sekä narsistin että myöskin niin kuin uhrin näkökulmasta ajateltuna, ja, ja, myöskin sitä narsistin toimintaa ja manipulaatiota ja tämän kaltaisia asioita, niin niitä käsitellään videoilla, joihin olen laittanut suorat linkit tuohon alle. Ja mä toivon, että hyödynnätte myöskin tämän kanavan soittolistoja. Eli mä oon sinne jäsennellyt hieman näitä videoita aina nippuun että ne on niin teemoittain, jotta toivon mukaan on sit helpompi löytää siihen omaan tämänhetkiseen tilanteeseen sopivaa materiaalia. Et mikä tällä hetkellä palvelee parhaiten. Tämän kaltaisia asioita tällä kertaa. Palataan jälleen. Moi moi!